Pulli lähtee jälleen rohkeasti nousemaan. Menee sinne, päätyy taklaamaan Mikkolaa. Ja sitten on Löfmanin paikka. Löfman päättää kiekon maaliin. Kylläpä nyt tulee liukuhihnalta näitä häkkejä. Voi herranen aika. 24-52 pelattuna ja ottelu on 4-3. Anssi Löfman, vaikka ei iso mies ole, niin väkevästi vääntää maalin edessä, vääntää tahtomaalin, vääntää peli.